voidaanko näitä asioista keskustella jossakin muualla? Vaikka ruokatunnilla. Ei ole varaa ruokatunteihin. Onks täällä kaikki okei? On, on. Räätä. Joo, kyllä mä oon ihan hyvin viihtynyt, mut pitäisköhän mun mennä johonkin kouluun? Niin, no joo, en mä tiedä, kannattaako sun miettiä mitään tollasta. Onhan mä koulun tossa. Niin, mä arvaan sen. Ja olenhan mä käynyt sen Vidalsa Sunnin koulun siellä Pariisissa. Joo, sen kyllä huomaa sun otteesta. Niin, se on maailman kovin koulu ja mä klaarasin sisään 10 000 otetta. Saatana! Vittu Vidal, mä nyljen sut. Helvetti! Jumalauta, Jombi. Jätkät, älkää! Päästä irti se, hei! Eikö tätä juttua voi selvittää puhumalla? Mä selvitetään nyt! Mä seistin tyttöystävän kanssa raitiovaunupysäkillä odottamassa raitiovaunua ja pahaa aavistamatta tää riiviö hyökkäs kimppuun takapäin ja potkas mua nilkkaan ja mä sain vain vaivoin taltutettua sen. Nyt mä oon kyllä todella helpottunut, että tulit tänne paikalle, koska kyllä tommonen kaveri vaarallinen se on, kun se pyörii täällä muitten ihmisten uhkana. En mä tiedä, mitä sille kuuluu.